aloitetaan tämä koulutus ja käydään läpi lyhyesti, miten nämä admin-oikeudet oikein meillä toimii tässä, miten niitä haetaan, miten niitä myönnetään. Sitten mennään läpi, miten näitä oman organisaation ohjeita pystyy tuomaan tänne DMP-tuuliin tai kirjoittamaan tässä DMP-tuulissa. Miten näitä eri suunnitelmapohjia pystyy päivittämään ja miten pystyy luomaan organisaatiolle omia suunnitelmapohjia. Sitten käydään läpi, että miten tästä tuulista näkee näitä oman organisaation käyttötilastoja ja katsotaan, miten toimii palautetoiminta, mikä osalla on päällä tai osalla ei ole päällä. Ja sitten se, että miten näitä oman organisaation näitä yhteistyötä ja logoja pystyy päivittämään tähän DMP-tuulityökaluun. Ja tuulitoimisto edellyttää, että organisaation kaikilla admin-käyttäjillä on tämä admin-käyttöehtosopimus allekirjoitettuna. Ja organisaatiot voi itse lisätä näitä admin-oikeuksia toisille käyttäjille omissa organisaatioissaan, mutta sitten siitä huolimatta tämä käyttöehtosopimus pitäisi olla siitä tehty. Ja toisaalta myös niin päin, että jos käyttäjä sitten ei olekaan enää tässä admin-roolissa mukana, on vaihtanut työpaikkaa tai siirtynyt toisiin tehtäviin, niin siitäkin kannattaa ilmoittaa meille mahdollisimman pian, niin sitten voidaan sitten poistella näitä, että ei meidän tarvitse säilyttää turhaan ihmisten tämmöisiä käyttöehtosopimuslomakkeita täällä omissa kansioissamme, niin ollaan siinäkin suhteessa sitten tietosuojan ja muiden pykälien kanssa ajan tasalla. Ja sitten vaan meille yhteyttä tuohon admin@dmptuuli.fi-osoitteeseen, niin siitä voi kysyä näistä käyttöehtosopimusasioista. Se admin-valikko löytyy, kun on kirjautunut tähän DMP-tuulityökaluun, ja sitten siinä vaiheessa, kun sitten on oman organisaation toinen ylläpitokäyttäjä, tai sitten me täällä tuulitoimistossa ollaan myönnetty ne admin-oikeudet, niin silloin tämän DMP-työkalun oikeaan yläkulmaan ilmestyy tällainen admin-valikko, jossa pääsee sitten käsiksi näihin toimintoihin, mitä tässä tilaisuudessa käydään läpi. Ehkä sellainen, niin kun, no nyt jos haluaisit nyt vaikka antaa näitä admin-oikeuksia sille kollegalle, niin se onnistuisi ensinnäkin niin, että mennään hakemaan oman organisaation käyttäjät tuolta admin-valikosta, eli sieltä tuo users, ja sitten oman organisaation käyttäjätunnukset tulee näkyviin tähän listaukseen. Ja sitten voi toki niin kuin ihan hakea yksittäisen käyttäjän nimellä näitä, ja sitten voi selata sitä listaa aakkosjärjestyksessä ja pystyy myös niin kuin tulostaankin nämä käyttäjät sieltä. Tästä on niin kuin se hyvä puoli siinäkin, että jos jollain käyttäjällä, tutkijalla on ongelmia vaikka tähän DMP-tuuliin kirjautumisessa, niin täältä pystyy katsomaan, että millä tunnuksella tämä käyttäjä on tähän järjestelmään kirjautunut. Ei ole kovin tyypillinen ongelma se kirjautumisongelma, mutta se on ehkä sellainen asia, mistä aina joskus tulee meille joku kysymys, ja tämä on sitten ehkä se paikka, missä pystyy sitä vähän niin kuin itse selvittämään, että mikä siinä kirjautumisessa voisi olla vikana, että onko vaikka sähköpostissa ollut joku virhe tai jotain muuta vastaavaa. Usein se kirjautumisongelma saattaa kyllä johtua siitä, että on saattanut olla ylläpidossa joku ehkä katkos tai joku muu, mutta näissä hyvin harvoin näissä onneksi on ollut mitään ongelmia, mutta tätä kautta sitä nyt pystyy pikkusen haarukoimaan. Ja sitten kun tätä admin-käyttöliittymää tutkailee tarkemmin, niin usein tuossa ylhäällä näkyy tuommoinen aika, tässä ehkä esityksestä pienellä näkyvä teksti, mutta tuossa on noiden käyttäjätunnusten yläpuolella on tuommoinen note-huomio, you can filter this table by created date ja niin poispäin. Niin usein siihen tulee tuollainen ohjetekstissä valikossa ja muuta vastaavaa, eli tässä järjestelmä antaa admin-ohjetta admin-käyttäjälle ja työkalussa itsessään. Ja ehkä sitten se on hyvä muistaa, vaikka on NS-ylläpitokäyttäjä, mitään pahoja mokia tässä ei hirveästi pysty tekemään. Me ei voida niin kuin poistaa ihmisten käyttäjätunnuksia, eikä me voida poistaa näitä suunnitelmapohjia sillä tavalla, että jonkun tutkijoiden suunnitelmat menisi jotenkin rikki tai muuta vastaavaa. Eli mitään sellaista kovin fataalia tässä ei pysty tekemään. Eli jos haluttaisiin tunnuksia poistaa tai muuta, niin meidän pitäisi olla yhteydessä tuonne TCC:lle. Ja niilläkin on sellainen oma prosessi tähän tunnusten poistamiseen ja muuhun vastaavaan. Eli yksittäinen admin-käyttäjä ei pysty tässä kovin paljon mitään sotkemaan. Eikä edes me täällä tuulitoimistossakaan. Mekin voidaan lähinnä luoda uusia templaatteja ja pohjia, mutta ei pystytä tekemään ihan hirveästi enempää kuin mitä tekään pystytään. Miten niitä admin-oikeuksia sitten myönnetään? No, kun hakee sieltä sen käyttäjätunnuksen esiin, niin tuolla käyttöliittymässä on tuo kohta Current Privileges, ja siitä kun klikkaa tuota Edit-kohtaa, niin tällä kyseisellä käyttäjätunnukselle pystyy sitten antaa näitä organisaatiokohtaisia admin-oikeuksia. Ja itse asiassa ei tarvitse antaa edes kaikkia oikeuksia, mitä tähän admin-käyttöön nyt voi liittyä. Jos on joku teknisempi ihminen, joka haluaa leikkiä näillä rajapinta-asioilla,
niin voi vaikka antaa pelkästään nuo API-oikeudet sille. Tai sitten jos joku haluaa niin kuin nimenomaan on tuossa noiden suunnitelmien arvioinnissa mukana, niin pystyy vaikka antamaan pelkästään tuon suunnitelmien arviointiin liittyviä oikeuksia. Joo, no sitten ehkä se tämän DMP-toolin semmoinen yksi keskeisimpiä juttu on tämä, miten ne DMP-ohjeet siellä työkalussa näkyy, ja me mennään tässä seuraavaksi läpi niitä. Aloitetaan siitä, että miten ne ohjeet näkyy siellä tutkijan käyttöliittymässä. Eli kun tutkija lähtee kirjoittamaan sitä suunnitelmaa, niin se päätyy sen aloitusnäkymän jälkeen tähän Project Details välilehdelle, jossa tutkija voi valita käyttöönsä ne ohjeet, mitä se haluaa itselleen näkyviin tässä kun se suunnitelmaa kirjoittaa. Ja periaatteessa tänne tulee valittavaksi kaikki tässä DMP-tullityökalussa olevat ohjeet, eli riippumatta siitä, että mikä on sen tutkijan kotiorganisaatio, niin pystyy valitsemaan nähtäväkseen myös muiden organisaatioiden ohjeet. No, onko se kuinka hyödyllistä? Jossain tilanteessa voi ehkä olla, jos on joku yhteistyöprojekti, niin se voisi olla jossain tilanteessa ehkä hyvä. Mutta joka tapauksessa tämä on niin tästä työkalusta mahdollista. Ja ne ohjeet, mitkä on valinnut, niin tulee näkyviin tuon käyttöliittymän oikeaan reunaan, missä on tuo Guidance Comments, ja sen alla on valittavissa TAU, eli meidän Tampereen yliopisto täällä. Sitten on kansallinen tuuliohje, sitten on Hankkenin ohje, ja sitten on Helsingin yliopiston ohje. Ja siihen mun muistaakseni maksimissaan 6 ohjetta saa tuohon näkyville. Ja niistä voi sitten valita, minkä sitten haluaa tuohon aktiivisena sitten tulee näkymällä. Sen lisäksi tuossa alla on 2 tuollaista valikkoa. Siinä on Data Management Plan ja Data Collection. Ja siinä on tavallaan ne linkitykset niihin ohjeisiin, mitkä on niin kuin tagitetty tähän suunnitelmapohjan 1.1 kysymykseen, millaiseen aineistoon tutkimuksessa se perustuu. Eli tähän on linkitetty nyt ohjeet nimeltä Data Management Plan ja Data Collection. Tässä kuvassa ehkä nyt enemmän vielä kaistaa tuo esimerkkivastaus. Ja itse asiassa tuo esimerkkivastaus on myös yksi paikka, mikä näitä ohjeita pystyy kirjoittamaan. Niin kuin tässä tapauksessa, tässä meidän 1.1 kysymyksessä, niin me ollaan tehty tämmöinen taulukkomuotoinen esimerkkivastaus siihen, ja tavallaan ajatuksena on se, että me toivottaisiin tutkijoiden, kun ne kirjoittaa tähän 1.1 kysymykseen vastausta, niin me toivottaisiin heiltä myöskin tällaista taulukkoa vastauksena, koska se on selkeä tapa esittää se, että minkälaista aineistoa tässä hankkeessa kerätään. Sinänsä jos ajattelee DMP-koneluettavuutta, tuo taulukko ei ole millään tavalla sellainen, mutta se on ehkä DMPn kirjoittajaa ja lukijaa selkeyttävä näkymä. Temaattisen ohjeen luominen, eli tämä on ehkä semmoinen niin kuin DMP Online tai DMP-tuuli, erityinen tapa luoda näitä ohjeistuksia, eli tavallaan nämä ohjeteemat. Ohjeita pääsee luomaan, kun menee tuohon oikeassa yläkulmassa olevaan admin-valikkoon ja valitsee tuon guidance. Ja sitten se ensimmäisenä kysyy käyttäjältä näistä guidance-groupeista, eli tässä on kääntänyt sen ohjeryhmäksi. Joka tapauksessa jokainen ohje kuuluu ohjeryhmään, joka oletuksena pitäisi olla siellä valmiina jo yksi ohjeryhmä, eli ei tarvitse välttämättä lähteä luomaan uutta ohjeryhmää. Tässä näkymässä näkee, että meillä on tässä 3, eli me ollaan tehty ne uudet ohjeet aina niin kuin uuteen ohjeryhmään, mikä ei ole sinänsä välttämätöntä, koska vanhoja ohjeita pystyy päivittämään kyllä aivan hyvin. Mutta joka tapauksessa se ohjeryhmä, yksi sellainen niin kuin ominaisuus on se, että pitää aina muistaa se, että jos se ohjeryhmä ei ole julkinen, niin silloin se ohjetyökalussa myöskään näy. No, sen ohjeen luominen aloitetaan siitä, rullataan tuo edellisen alas ja klikataan sieltä tuo Create Guidance. No sitten siinä vaiheessa, kun lähdetään sitä ohjetta kirjoittamaan, niin oikeastaan aloitetaan siitä, että meillä tässä DMP-tuulissa on 16 teemaa, jotka kattaa yleisimmät aineiston hallintasuunnitelman aihealueet, ja ne teemat näkyy tuossa alhaalla. Siinä on Budget, Data Collection, Data Description, Data Format, Data Management Plan, Data Quality, Data Repository ja niin poispäin. Sieltä löytyy myös Data Management Plan, sen teeman idea olla tämmöinen motivoiva ohje, eli tavallaan jos halutaan selittää tutkijalle, että miksi aineiston hallintasuunnitelman kirjoittaminen on tärkeää, niin siihen voi tagittää tuon Data Management Plan teeman usein siihen ohjeiden ihan alkuun. Näiden teemojen ideana on se, että kun me kirjoitetaan ohjetta jostain näistä teemoista, me voidaan linkittää tämä teema eri suunnitelmapohjiin. Eli jos halutaan sama ohjeteksti näkyviin vaikkapa Suomen Akatemian pohjassa tai yleisessä suomalaisessa DMP-pohjassa, niin jos niissä kaikissa on tuo tagi, vaikka budjetti, niin silloin me saadaan se sama ohje näkyviin niissä kaikissa. Ja samoin, jos me halutaan päivittää sitä ohjetta, niin meidän ei tarvitse
näiden teemojen ansiosta lähteä päivittämään sitä ohjetta jokaisen suunnitelmapohjaan erikseen, vaan riittää, että me päivitetään se ohje tähän yhteen paikkaan, ja silloin se linkitys pitää huolen siitä, että se sitten näkyy se ohje. Tietysti suunnitelmapohjissa voi olla erilaisia kysymyksiä, aina niihin ei löydy sopivaa teemaa. Toki vaihtoehtona on linkittää siihen samaan kysymykseen sitten useampi teema. Kääntöpuolena on se, että silloin tulee taas sellaisia ohjeita näkyviin, mitkä nyt ei ehkä ihan suoraan liity siihen kysymykseen, niin sen takia näitä ohjeita pystyy kirjoittamaan myös suoraan siihen suunnitelmapohjan kysymyksen yhteyteen. Jos teillä on vaikka organisaatiolla omia kysymyksiä, jotain spesifejä kysymyksiä henkilötietojen käyttämisessä tutkimuksessa, niin silloin voi olla, että sellainen ohje kannattaa kirjoittaa erikseen, koska tuo ethics and privacy on aika laaja aihekokonaisuus, ja se voi olla, että jos on useampi tämmöinen henkilötietojen käsittelyyn liittyvä kysymys, niin silloin se ei ehkä toimi niihin kaikkiin. Ehkä heikkoutta näissä teemoissa on se, että jos meillä on hyvin yksityiskohtaisia DMP-kysymyksiä, niin silloin se ohjeteksti voi jäädä liian yleiselle tasolle, eikä se vastaa täysin siihen ohjeeseen, ja silloin kannattaa käyttää niitä kysymyskohtaisia ohjeita. Ja aina kun tekee ohjetta, niin silloin se pitää muistaa aina myöskin julkaista. Ja tuossa on myös taas toi guidance group-valinta, se on pakollinen valinta, ja se oletuksena varmaan tulee, jos teillä on vain yksi guidance group, niin se tulee siihen näkyviin, mutta se pitää olla kuitenkin siinä valittu. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin aina ei tarvitse lähteä luomaan uusia ohjeita alusta, vaan jos teillä on vanhaa ohjetta, niin yksinkertaisimmillaan se onnistuu tosiaan niin, että lähtee vaan päivittämään sitä ohjetta, eli valitsee tuon actions tuolta ohjeen kohdalta, ja sitten klikkaa tuosta edit-painikkeesta. Mennään seuraavaksi näihin templaatteihin, eli suunnitelmapohjiin. Eli me tarkoitetaan suunnitelmapohjalla tätä kyselylomaketta, jonka ympärille tämä aineistonhallintasuunnitelma sitten kirjoitetaan. Tämän suunnitelmapohjat saa näkyviin tästä admin-valikon tästä templates-kohdasta. Ja niin kuin tuossa kuvassa näkyy, tuossa ylhäällä tuon templates-tekstin alapuolella löytyy tämä Own Templates, Customizable Templates, ja käydään ensin läpi näitä omia suunnitelmapohjaa. Eli siis meillä täällä Tampereen yliopistolla on yhteensä 13 suunnitelmapohjaa, joista 4 on julkaistuja, ja sitten 9 on ei-julkisia. Käytännössä näitä julkisia pohjia meillä on esimerkiksi tämä opiskelijan aineistonhallinnan ohjeet tai sitten tämä Tampereen yliopiston aineistonhallinnan ohjeet, mikä löytyy sekä suomeksi että englanniksi. Ja ainoastaan ne pohjat, mitkä on tuossa published-tilassa, eli mitkä on julkaistu, niin ainoastaan ne tulee sitten näkyviin käyttäjän. No, jos haluaa tehdä uuden oman organisaation suunnitelmapohjan, niin yksi tapa on se, että kopioi jonkun vanhan suunnitelman yksinkertaisesti pohjalle ja lähtee muokkaamaan sitä. Eli kopiointi onnistuu siitä, että menee jonkun suunnitelmapohjan kohdalle, ja sitten menee tuohon Actions-valikkoon ja valitsee sieltä toi kopioi, ja sitten lähtee vaan muokkaamaan sitä olemassa olevaa pohjaa. Sitten tuosta Actions-valikosta löytyy myös tuollainen Copy Link-valinta, eli millä pystyy periaatteessa linkittämään, jos haluaa lähettää jollekin tutkijalle tai kollegalle linkin oman organisaation tähän DMP-pohjaan, niin tuolla pystyy antamaan suoran linkin tuohon pohjaan sillä tavalla, että jos henkilö on kirjautuneena valmiina tähän DMP-tuuliin, niin kun se saa tuon linkin, niin se avaa tuon kyseisen pohjan ilman, että sen tarvitsee tehdä niitä alkuperäisiä sen kyseisen henkilön. Tämä on ehkä myös se paikka, että jos haluaa tulostaa sen oman organisaation tämän suunnitelmapohjan, niin täältä kautta sen pystyy saamaan PDF-muodossa ulos. Myös täältä Actions-valikosta näkee meidän suunnitelmapohjan versiohistorian, eli jos suunnitelmapohjaan tekee muutoksia ja julkaisee muutokset, niin se vanha suunnitelmapohja säilyy tässä järjestelmässä, eikä se vaikuta sitten päivitys niihin suunnitelmiin, mitkä on tehty näillä vanhoilla pohjilla. Eli jos muokkaa jotain DMP-pohjaa, niin ei pysty tekemään ikään kuin mitään kiusaa vahingossa tutkijoille tai muillekaan, eli ne vanhat versiot pysyy täällä järjestelmässä. Eikä niitä myöskään pysty poistamaan näitä vanhoja versioita, eli ne on täällä aina kiinteästi mukana. Sitten näitä rahoittajien pohjia pystyy muokkaamaan. Eli jos haluatte vaikka lisällä oman organisaation kysymyksiä näihin rahoittajien DMP-pohjiin, niin näin pystyy tekemään. Ja järjestystä pystyy muuttamaan, mutta se mitä ei pysty tekemään, ei pysty poistamaan näitä rahoittajien kysymyksiä. Eli silloin kun niitä kysymyksiä tekee siellä rahoittajan pohjaan, niin kannattaa huomioida se, että koska ne rahoittajan kysymykset siinä on jo kuitenkin olemassa, niin ei kannata tehdä kuin ihan samanlaisia kysymyksiä uudestaan, koska kuitenkaan kukaan yleensä ei halua teettää tutkijoilla ns. Turhaa työtä ja kysyä samoja asioita uudestaan, niin silloin se pitää suhteuttaa ne omat kysymykset kuitenkin aina siihen rahoittajan pohjaan. No sitten jos te olette tehneet muutoksia vaikka akatemian suunnitelmapohjaan, ja jos me täällä Tuulitoimistossa ollaan tehty joku pieni päivitys siihen akatemian pohjaan, niin silloin, jotta te saatte näkyviin oman organisaation ne kysymykset siinä uudessa päivitetyssä akatemian pohjassa, niin silloin tuo ilmoittaa, että original funder template has changed, mikä tarkoittaa sitä, että teidän pitää mennä tuohon Actions-valikkoon
ja valita tällainen transfer customization, eli se päivittää sen meidän päivittämän akatemian pohjan niillä teidän lisäkysymyksillä, mutta ilman tätä ne ei tule. Ylläpitokäyttäjänä te pystytte tekemään organisaatiollenne omia uusia suunnitelmapohjia, ja se tulee käyttäjille näkyviin silloin, kun hän ei valitse rahoittajan pohjaa, vaan haluaa tehdä suunnitelman, johon ei liity mitään tutkimusrahoitusta, mikä edellyttää tämmöistä DMPn kirjoittamista. Ja tällä ei voi suoraan siis korvata tällä oman organisaation pohjalla rahoittajan pohjaa, mutta tätä voi käyttää muissa tilanteissa. Suunnitelmapohjalla pitää toki antaa joku nimi, se on pakollinen kenttä. Se voi olla vaikka joku oman organisaation aineistonhallinnon ohjeet. DMP-toolissa on tällainen ominaisuus, että rahoituspäätöstietoja pystytään hakemaan rajapinnan kautta tuosta research.fi, eli tiede- ja tutkimussivustolta, niin jos se rajapintatoiminnon haluaa päälle tässä kyseisessä templaatissa, niin silloin se pitää olla valittuna tuosta valikosta. Näissä suunnitelmapohjissa voi olla useita eri vaiheita. Esimerkkinä Suomen Akatemian pohjassa tyypillisesti on vain yksi vaihe, kun taas vaikka Horisontti Eurooppa-hauissa tutkija joutuu kirjoittamaan DMPn siinä vaiheessa, kun tulee rahoitus, puoli vuotta sen myöntämisestä pitää tehdä DMP. Silloin siinä on tässä tapauksessa useampi vaihe, jotka kannattaa nimetä tässä käyttöliittymässä sen mukaisesti. Jos siinä suunnitelmassa on vain se yksi vaihe, niin sille kannattaa antaa sellainen kuvaava nimi, niin kuin vaikka Bright Plan, koska silloin klikkaamalla sitä Bright Plan-tekstiä se tutkija lähtee kirjoittamaan sitä DMPtä. Suunnitelmassa pitää olla vähintään yksi osio, jonka alle sitten tehdään näitä kysymyksiä. Aikaisemmin puhuin siitä, että meillä löytyy tämä teema Data Management Plan, jossa on tämä motivoiva teksti, miksi DMP-kirjoittaminen on tärkeää, niin tämä on yksi paikka, minkä se voi just laittaa tämä ensimmäisen kysymyksen ensimmäinen kohta, eli jos haluaa siinä motivoida tutkijaa, niin siihen sopii vaikka se. Tai sitten se voi kirjoittaa sen motivoivan tekstin myös tämän osion siihen alkuun niin, että se ei tule siihen ohjeeseen, vaan se tulee tuohon osion kuvauskenttään. Meillä tässä akatemian pohjassa ja tässä kansallisessa pohjassa on 6 osioa. Siinä on tämä aineisto yleiskuvaus, eettiset periaatteet, lainsäädäntö, dokumentointi, metatiedot, tallentaminen, varmuuskopiointi, aineiston avaaminen ja sitten on kuuntena tämä aineiston hallintaa koskevat vastuut ja resurssit. Toki osioita voisi halutessaan olla enemmänkin. Osioiden alle pääsee luomaan näitä kysymyksiä. Kysymykset on numeroitu, ja numerointi on pakollinen. Se numerointi on ehkä hyvä laittaa sen lisäksi myös sen kysymyksen eteen, se tekee sitä pikkusen selkeämmän. DMP-toolissa niin kysymyksiin pystyy luomaan erityyppisiä vastausmahdollisuuksia. Eli tuossa on tuo answer format, josta pystyy valitsemaan valintaruutu vastauksia, päivämäärävastauksia. Drop down, eli tämmöinen alasvetovalikko onnistuu, radiopainikkeet. Sitten jos jostain syystä haluaisi vastauksena RDAn metadata-standardeja, niin sekin on tässä mahdollista. Sitten tässä on tuo esimerkkivastausboksi tuossa alla, eli jos tähän kysymykseen haluaa antaa jonkun esimerkkivastauksen, niin siihen pystyy kirjoittamaan joko ihan siis esimerkkivastauksen, tai siihen pystyy tekemään ihan jotain suunnitelman kirjoittamista ohjaavaa tekstiä. Ensinnäkin ehkä helpoin tapa, jos ei halua käyttää niitä temaattisia ohjeita, niin sen ohjetekstin pystyy kirjoittamaan tämän kyseisen kysymyksen yhteyteen. Tai sitten voi käyttää sitä esimerkkivastauskenttää. Sitten tässä on tämä teema. Eli nyt jos me halutaan käyttää näitä teemoja näissä ohjeissa, niin silloin meidän on pakko valita jokaiseen kysymykseen se teema, mitä se kysymys käsittelee. Jos meillä ei ole teemoja määriteltynä siihen kysymykseen, niin silloin tavallaan se linkitys niihin ohjeisiin ei toimi. Eli sekä ohjeessa että kysymyksessä pitää olla sama teema, niin silloin ne linkittyy toisiinsa. Teemoja voi valita useita per kysymys. No sitten vähän teknisempi detalji, eli jokaiselle DMP-kysymykselle ja vastaukselle pystyy luomaan tämmöisen vapaa sanamuotoisen tunnisteen. Tässä on esimerkkinä dataset. Kysymys on, käsitteletkö henkilötietoja? Ja tässä on kysymys tunnisteena on dataset personal data, ja tässä on nyt sitten on tämmöisenä nimiavaruutena on RDA, mikä tarkoittaa nyt sitä, että tämä olisi sitä RDAn Common Standards for Machine Actionable DMP, vai mikähän se on. Mutta joka tapauksessa tämä on viittaus siihen RDAn standardtietoon. Näitä kysymys-vastaustunnisteita voi olla useampia. Me ollaan luotu itse tämmöinen Tuni V1-nimiavaruus, jossa on myös tämmöinen personal data-niminen tunniste. Ja idea tässä on nyt se, että jos tulisi sellainen tilanne, kun puhutaan paljon näistä koneluottavista aineistonhallintasuunnitelmista, niin jos haluttaisiin yhdistää eri suunnitelmien tietoja keskenään johonkin tietokantaan, niin silloin niiden tietojen suorattaminen ja löytäminen
onnistuu huomattavasti helpommin, jos niillä kysymyksillä ja vastauksilla on joku tämmöinen yhteneväinen tunniste. Tämä toimii nimenomaan näissä jos on monivalintakysymyksiä, mutta laittakaa meille viestiä tuohon admin@dnptooli.fi osoitteeseen, jos haluatte kuulla lisää tästä tai teitä kiinnostaa tämä näiden tunnisteiden ja rajapintojen käyttö muutenkin. Tässä DNP-tuulissa on ehdollisia kysymyksiä, mikä tarkoittaa nyt siis sitä, että näistä monivalintakysymyksistä voi tehdä ehdollisia niin, että tietty vastaus poistaa tästä lomakepohjasta yhden tai useamman kysymyksen. Jos esimerkkinä meillä on tutkimus, jossa ei käsitellä henkilötietoja, niin silloin yleensä ehkä ei ole tarpeen yksilöidä vaikka nyt sitä, että mitä henkilötietoja käsitellään, niin silloin tämä ehdollisuus vähentää sitä kuormaa. Ehkä sellainen huomionarvoinen asia on se, että se DNP, tämä ehdollisuus toimii tosiaan vain näissä monivalintakysymyksissä, eli jos teillä on omalla organisaatiolla sellaisia käytössä, niin tämä toimii niissä. Ja sitten muistaa se, että se koko suunnitelmapohja pitää olla ensin luotuna valmiiksi, ja vasta sitten pystyy luomaan näitä ehtoja näihin kysymyksiin. Vaihtoehtona on myös luoda sähköpostihuomautus, jos teillä on kysymys vaikka siitä, että paljonko dataa, kuinka isoja datamääriä hankkeessa käsitellään, ja siinä on vaihtoehtona vaikka joku yli 2 tai 5 teratavua tai jotain isoja määriä, niin silloin voi vaikka luoda tämmöisen sähköpostihuomautuksen, että tutkijalle lähtee viestiä, että meillä olisi organisaatiossa tarjolla niin kuin tällaisia ratkaisuja tämmöisillä isoilla datamäärillä. Toki jos tämmöisiä huomautuksia on niin kuin monen kysymyksen kohdalla, niin tietysti tulee kääntöpuolena se, että silloin tutkijalle lähtee pahimmassa tapauksessa niin kuin useita sähköpostiviestejä. Miten se ehdollisuus näkyy käyttöliittymässä? Eli kun käyttäjä nyt sitten vaikka tässä tapauksessa vastaa kysymykseen 2.1, käsitelläänkö henkilötietoja, vastaa siihen, että ei käsittele, niin silloin 12 kysymystä näistä 19 lähtee pois. Sitten oman organisaation tiedot, eli organisaation tiedot löytyy tuolta admin-valikosta, niin kuin ne muutkin asiat, ja se on tuo Organization Details-kohta. Organisaatiolla on oma tämmöinen profiilikenttä, mihin pystyy lisäämään organisaation logoa, URL-osoitteita tai tukipalveluiden yhteystietoja. Ja täältä pystyy myös säätämään sen, että jos haluatte niin kun antaa tutkijalle mahdollisuuden pyytää palautetta tuon DNP-lomakkeen kautta, niin silloin sen täpän pystyy säätämään täältä päällä. Eli sieltä löytyy tuommoinen request feedback-kohta, ja kun se laittaa tuohon on-tilaan, niin silloin tuohon pystyy ensinnäkin muotoilemaan tällaisen viestin, mikä lähtee tutkijalle, kun se on tuommoisen palautepyynnön tehnyt. Admin-valikosta löytyy tuo plans-kohta, eli mistä näkee oman organisaation suunnitelmat. Tuohon yläkohtaan tulee ne suunnitelmat, joihin tutkijat on pyytänyt palautetta, eli meillä Tampereen yliopistossa on palautepyyntötoiminta käytössä, ja tuossa ylhäällä näkee ne, mitkä tällä hetkellä on niin kuin ikään kuin keskeneräisenä tässä palautepyyntöprosessissa. Hyvä puoli tässä palautepyyntöasiassa meidän mielestä on se, että se on yksi kanava lisää tutkijalla olla yhteydessä tukipalveluihin, ja tavallaan se voi helpottaa sitä yhteydenottoa jossain tapauksissa. Huono puoli ehkä on se, että kun kirjoittaa palautetta sillä tutkijalla tähän DNP:hen, niin se palaute tehdään jokaiseen kysymykseen niin kuin erikseen, mikä on sinänsä hyvä asia, mutta aina kun sen palautteen kirjoittaa, niin se lähettää tutkijalle viestin, että tähän on saanut palautetta, ja jos suunnitelmapohjassa, niin kuin meillä Tampereellakin on tässä jotain 30 kysymystä, ja jos jokaiseen kysymykseen antaa palautteen, niin silloin tutkija saa aika monta sähköpostia. Ja sitten pitäisi muistaa aina se tehdä, että kun palautteen prosessi on niin kuin omasta mielestä niin kuin päättynyt, niin silloin se pitäisi vielä niin kuin lopettaa se. Eli muistaa, että jos on tuo complete actions kohdassa, niin se pitäisi aina klikata se complete, niin silloin se lähtee pois se suunnitelma tuosta ylläpitokäyttäjien suunnitelmalistalta. Ja täältä nyt pystyy näkemään niitä oman organisaation tutkijoiden suunnitelmia. No sitten tässä organisaatiotiedossa on vielä tuommoinen kuin Schools Departments, eli jos haluaisi kerätä tutkijoista tarkempaa tietoa sitä vaikka, että mistä tiedekunnasta tai mistä yksiköstä ne on. No, tämä valinta ei kuitenkaan ole tutkijalle pakollinen, ne välttämättä ei kävisi sitä tietoa sinne lisäämässä. Ja toisaalta taas takautuvasti tämän tiedon liittäminen tutkijoihin on tosi vaikeaa, mutta on tämmöinen mahdollisuus kuitenkin. No DNP-tuulista saa myös käyttötilastoja. Jokainen organisaatio saa oman organisaation tutkijoista ja DNP-käyttäytymisestä käyttötilastoja. Se löytyy sieltä admin-valikon usage-kohdasta. Tässä ylempänä näkee uudet käyttäjät viimeisen vuoden aikana, eli tuossa näkyy noita palkkeja eri kuukausilta. Se alkaa kesäkuusta 2024. Siinä näkee, että
Että se on huomattavasti se kesäkuun palkki isompi kuin tuo heinäkuun palkki. Tietysti heinäkuu on lomakuukausi, mutta kesäkuussa akatemian myönteiset päätökset tulee silloin, niin uusia käyttäjiä tulee niin kuin näkyy tuollaisena piikkinä. Ja tuossa vieressä kuvissa näkee sen, että paljonko suunnitelmia on sitten tehty viimeisen vuoden aikana. No, tuossa alemmassa kuvaajassa näkee taas sen, että mitä suunnitelmapohjia oman organisaation tutkijat on käyttänyt. Tilastoja pystyy alataan tuolta myös omalle koneelle, jos haluaa pyöritellä niitä jossain Excelissä tai jossain muussa ohjelmassa. Mutta kiitoksia. Asiaa oli aika paljon. Toivottavasti saitte tästä jotain irti. PNP Onlineista, mikä on siis tämä brittien käyttämä ja kansainvälinen versio, niin siihen löytyy hyvin kattavat ohjeet sekä admin-käyttäjille että peruskäyttäjille niiden wikisivuilta. Ja tässä on linkki siihen wikiin sitten.